pitkä juttu, niin te saatte siitä irti semmoisen tärkeä semmoisen pienen jutun. Ai niin, täällä on muuten tämmönen nanomutkurin näköinen mies. Bassossa Jukka Jylli. Siellä on rummuissa tämmönen Anna Hanskin näköinen mies. Kutsuma nimeltään Hullu. Sami Kuoppamaki. Kitarassa on tällainen Anna-Kaisa Hermusen näköinen mies. Petri Walli. Ensimmäisenä lähdetään Nepaliin. I don't want a second time.
that you are the only source. Don't you know it hurts me so? Hurts me so to see you go. Sitten lähdetään ihmettelemään semmoisia iäisyyskysymyksiä. Voisiko olla niin, että ollaan oltu täällä joskus kauan kauan sitten? Koko tää helvetin systeemi, mikä täällä on. Voisiko olla, että täällä on tää joskus tuosi vuosi sitten ja silleen? No ei silloin väliä onks ollut, sillä ei tietysti mitään merkitystä tähän päivään. Mut ajatuksia voi leikkiä, voi lennättää, ne voi lähteä tolleen tonne näin. Tai tuolla ajaa tälleen vai? Mut ei siinä oo mitään järkeä. Could it be so that we've been here before? Could it be so that this was all here before? Oh,
Kiitoksia. Mikä on, ettei voi liikkua? Kumma juttu. Mä oon joskus havaitsemin aikaisemmin semmoista, että jostain syystä on niinku mahdoton liikkua. Jotain semmoista on ilmassa, että we cannot move. Mistä ihmettä oikein?
La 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 la
On my own. Kiitos. Soitetaanko hitaita he? Ei nyt tule mitään yhtenä. Soitetaanko hitaita? Eikö se ole tämän nopeeta? Next to the fire, let me stand next to the fire.
Sami Kuoppamaki. Nyt sit jokainen ottaa naapurin perseestä kiinni ja sit aletaan soittaa hitaita.
Te ette sit ala duunaa. Tai miksei. Thank you.
oli semmonen tarina. We'll be right back.
Niin kuin huomaatte, niin meillä on täällä takana ihan selvä rytmikone. Ei mitään tollasta. Aletaan ohjelmoimaan tätä konetta. Ei. Käydään se ensin lävitse nää, mitä on niin kuin muutkin koneet saa tehty helposti. Aletaan ottaa bassari vaan. Otetaanko tää semmonen kunnon teknohaitsu mukaan? Maltetaan tätä vähän tuolla tamburiinilla, pannaan sieltä joku semmonen kiva välijuttu mukaan. No mut tämähän kyllä osaa muukin koneet tehdä. Tää nimittäin on paljon mielenkiintoisempi kone. Kun tätä alkaa ohjelmoimaan, niin se alkaa rönsyillä ihan kummallisesti. Pannaan tähän messiin vähän timbales-juttuja. Sitten vaihdetaan se bassari silleen. Tossa lähtis aika hyvä semmonen groovy kompikin. Paitsi et sitä ennen, niin testataan vähän mitä tää oikein kykenee. Mennään pelkkään iso Tomi. Sit oikein kädellä timpalle sille vuorotelle. Sit sille iso Tomi kädellä vähän China-iskuja. Päästetään tää irti, annetaan se ottaa semmonen hyvä peltikompi. Niin. Hyvät naiset ja herrat, rummuissa Sami Kuoppamäki. No mut tää svengaa, mut tää vois ottaa vähän sen sydäntä mukaan vielä. Toi Nana Muskuri tuolla vieressä, niin soittaa aika hyvää luuppia. Ei sille tarvi antaa kun tointu, niin sieltä alkaa tulee se kummallista mättöä. Otetaan vaikka A. 1, 2, 3, 4. Thank you.
vastassa Jukka Jylli. Panasta Jukka vielä poikki. Lähetään jammaille vähän tämän Jukka Sami kanssa. We'll be right back.
Seuraava biisi kertoo siitä, kun kuulee sinun kutsuvan, mutta kun en näe sinua missään.
Thank you.
But don't make it as a waste of time with you. Thank you.
Kiitoksia. Jukka Jylli. Kiitos. Sami Kuoppamäki. Petri Walli. Ja kiitoksia vielä. Toinen kiitokset. Tämä itse asiassa meidän rundin viimeinen keikka, paitsi kahden viikon päästä ollaan Lepakossa. Tervetuloa sinne kaikki. Kiitoksia paljon, hyvää yötä. Thank you.
Yeah.